Joo, eli ensin mainos. Kuten Kristiina sanoi, minä olen kiertueella nyt, eli tämmöinen kuin kiinalaisen astrologian kevätkäärylle kiertue, ja tämä on niinku lähtölaukaus tänään. Eli tänään puhutaan enimmäkseen feng shuista ja ihan pikkasen vaan astrologiasta. Sitten jo lauantaina niin on Suomen astrologisen seuran vuoro, ja siellä taas jätetään sitä feng shuita vähemmälle ja otetaan enemmän astrologiaa. Myös karttatulkintaa käsitellään siellä. Sitten helmikuussa on Turun astrologinen seura, ja siellä on sitten aivan oma setti, eli mä puhun siellä kiinalaisen astrologian vuosikierron yhdistämisestä hellenistiseen profektiotekniikkaan. Eli ei ole sama luento kuin tämä ja nyt lauantaina. Mä yritän kaikki luennot, että ne olisi jollain tavalla erilaisia, koska täytyy palvella yleisöä, että kaikki tulisi kuuntelemaan, niin ei vedetä ihan samalla kaavalla, mutta totta kai sama aihe, niin teemat toistuu. Ja sitten Tampereelle jo huhtikuulle on sovittu Tampereen astrologinen seura, niin sinne tulee joku best of, semmoinen, niin kuin, että kaikki, mistä mä oon luennoinen, niin siitä niin kuin parhaat palat. Mikä päivä se on? Se on 27.4. sunnuntai, ja Turussa se oli 16. helmikuuta sunnuntai. Eli tällaisia on niin kuin tulossa, niin näitä tuli niin monta esiintymistä, että se on niin kuin kiertue. Että tervetuloa vaan etänä tai livenä. Ja tosiaan lähdetään liikkeelle. Mä suostuin tekemään tämän, kun pyydettiin tuossa jossain marraskuussa, suostuin tekemään tämän luennon sillä ehdolla, ettei mun tarvii niin kuin silleen ryppyotsaisesti kaikesta kaikkea selvittää, kun mulla on tapana niin kun tehdä vähän liian viilattua jälkeä, mikä voi ehkä näkyä tuossa kirjassakin, kun siitä tuli 600-sivuinen. Niin nyt on tämmöinen niin kun kevyempi osuus, niin toivottavasti nyt hyväksytte tämän sitten, että en anna niin kuin ihan valmista niin kuin feng shui-pöytää sinne teidän kotiin. Ja totta kai se, että mitä pysyviä tähtiä teidän rakennuksessa on, oman kodin pohjapiirustus, niin nehän aina määrittää sen, että mitä sä siellä sun omassa kotona teet. Et meillä on todennäköisesti aika erilaiset kodit, erilaiset huonejärjestykset, niin siihen pitää sitten jokaisen niin kuin omassa päässään niin kuin suhteuttaa tämä. Mutta totta kai me katsotaan nyt tätä tulevaa vuotta energeettisesti, elementaalisesti eli elementtien kautta ja sitten sektoreittain. Että totta kai me käydään katsomassa mitä on etelässä, mitä on pohjoisessa ja näin poispäin. Mutta tosiaan, että ei ole nyt tällaista yksi ratkaisu kävisi ihan kaikille jokaiseen kotiin vaihtoehtoon. Ja tosiaan astrologia-osuus on nyt aika kevyt, koska mä oon kirjoittanut siitä muualla. Ja tää on niin kuin vuodenvaihdekartta, ja tämän eilen katselin tai sain tietää, että se niin kuin vaihtuisi ton siantunnin aikana 3. päivä helmikuuta 2025. Ja toi ei ole nyt mikään tarkka kellonaika, että mä vaan lätkäsin sen keskelle siantuntia. Niin tuolloin lähdettäisiin liikenteeseen, mutta kuten täällä aika moni tietää, niin nämä on 2 eri juttua. Kiinalainen uusivuosi ensi keskiviikkona kuukalenterin mukaan, ja sittenhän me aletaan sanoa, että nyt on puukäärmeen vuosi. Mutta feng shui-energiat on asettautuneet täysin voimaansa vasta 4. helmikuuta mennessä. Et eletään vähän semmoista niin kuin etsikkoaikaa, että kumpaa kalenteria seurataan, kuukalenteria, aurinkokalenteria vai kuu-aurinkokalenteria. Tämä on aina vähän tämmöistä sekavaa aikaa. Ja nykyään kun aloitetaan kaikki mainostaminen kauhean ajoissa, niin nyt on jo tammikuun alusta hehkutettu, että joo, puukäärmeen vuosi, mutta eihän se vielä ole edes alkanut. Mutta viikon päästä tähän aikaan ollaan jo siellä puolella. Eli kaikkihan on kiinnostunut nyt näistä vuoden 2025 lentävistä tähdistä. Eli mitä meillä tulee niin kuin kodin ja kollektiivisten energioiden keskiöön, niin sehän on tämä meidän vanha tuttava musta sairaustähti 2.
Ja eihän tästä kukaan kauheasti tykkää, ja vaikka tämä 9. aikakaudella on hieman positiivisempi kuin mitä se on ollut aikaisemmin, niin sen nimi on silti sairaustähti, että ei se nyt siitä niin kuin muutu terveystähdeksi, vaikka kuinka yritettäisiin. Eli tämähän tuo mukanaan sairastelua ja alttiutta onnettomuuksiin. Ja sitten erittäin mielenkiintoinen kuriositeetti, että milloin meillä oli viimeksi kakkostähti keskustassa, niin 2016, silloin kun Trump valittiin ekaa kertaa. Niin mulle tuli vaan tästä mieleen semmoinen, että kun puhutaan Turun taudista, niin tämä voisi olla semmoinen niin kuin Trumpin tauti, tämä kakkostähti. Sitten näistä muista tähdistä, niin tuosta vähän voi katsella, että nyt on meidän kaikki puutähdet, 3. ja 4, niin ne on metallin alueella, eli molemmissa luoteissa ja sekä lännessä tulee niin kuin puun ja metallin törmäys. Sitten 5, 2 ja 8 on tosi nätisti omalla maasektorillaan, numeroiden järjestys vaan vähän vaihtelee, eli maa-energiaa maa-alueella. Eli ne on tosi voimakkaita. Sitten 6 etelässä metallitähti, niin se vähän sulaa tuolla etelän alueella, että sekään ei ole ehkä ihan niin voimakas kuin normaalisti. Ja sitten toi 7 tähti se on veden alueella, niin se vesi voi myös vähän laimentaa sitä. Ja sitten parhaat tähdet 9 ja 1, niin ne on sitten tuolla puun alueella. Mutta katsotaan näitä sitten kohta pikkasen tarkemmin. Eli tosiaan mitä se nyt tarkoittaa, kun se 2 on siellä 5 alueella, niin sehän heijastaa koko meidän kehon terveyttä ja kaikkien perheenjäsenien terveyttä. Eli se voi niin kuin omassa kehossa tuntua tai sitten se voi tuntua siellä kotona jonkun muun kehossa. Ja perussääntö on totta kai, pidetään tämä kodin keskusta-alue rauhallisena, siistinä ja ei pistellä minkään sortin tulielementtiä sinne, että ei ärsytellä sitä, aktivoida sitä sairaustähteä. Ja kaikista parasta olisi tietysti, jos tässä kohti sulla on vessa, kylppäri, sauna, komero, autotalli, joku varasto, niin sitten ikään kuin se lukitaan sinne tai sitten se menee viemäristä alaspäin, tämä ikävä energia. Ja tällainen niin kuin ehkä suomalaiseen mielenlaatuun sopiva ajatus, että siihen voisi laittaa raskaita huonekaluja tai metallipainoja. Siis jos jollakulla on kahvakuulia tai jotain sellaisia, niin nehän kävisi tuohon sitten aika hyvin. Eli mitä siitä nyt sitten voi tulla? No jokainen tietysti tuntee omassa kehossaan, että vaikuttaako vai eikö vaikuta. Ja eihän tämä nyt ole välttämättä ollenkaan kuolemaksi, että nyt ei kuitenkaan puhuta mistään, että korona tulisi uudestaan tai mitään sellaista. Mutta että voi vetää olon veteläksi pidemmäksi aikaa, ja miksi mä sanon veteläksi, niin sillä on ihan selkeä syy. Palataan siihen seuraavalla slaidilla todennäköisesti. Eli jotain pitkäaikaista ärsyttävää vaivaa, niin kuin pitkittynyt flunssa, puhkea allergia tai sitten se allergia jotenkin tulee voimakkaammaksi kuin se on aikaisemmin ollut. Tai sitten tulee sellaisia oireita, että ei taho löytyy diagnoosia tai sopivaa lääkettä tai mitään hoitomuotoa. Semmoista niin kuin ärsyttävää, että eikö tämä nyt mene jo ohi. Eli tästä nyt voisi suoraan vetää yhtäläisyysmerkit, että oman terveyden vaaliminen on vuoden tärkein teema. Koska ollaan sairaustähden kanssa tekemisissä, niin on syytä pitää omasta terveydestä huolta. Ja sitten mitä olisi hyvä tehdä ja mitä mä ainakin aion tehdä, niin laittaa suolavesikorjauksen ja pullokurpitsan siihen kakkostähden alueelle koko vuoden ajaksi. Et todennäköisesti se suolavesikippo alkaa kuplia sitten aika paljon. Ja mihin se liittyy se maatähti, niin sehän on niin kuin lounaan alueelta lähtenyt liikkeelle. Eli sitten se liittyisi perheen äitiin, tämmöisiin kypsempiin naisiin sekä ruoansulatukseen, eli vatsa ja suolisto. Niin sen takia sanoin, että voi mennä vähän niin kuin veteläksi. Ja todennäköisesti kiinnitetään nyt tulevan vuoden aikana aiempaakin enemmän huomiota. Siis onhan nämä nyt ollut kartalla jo pitkään, mutta ravinto, miten se imeytyy, ja paljonko se oikeasti sisältää hyvää ja paljonko se sisältää huonoa. Sitten just suoliston hyvinvointia, nämä kaikki suolistobakteerit.
Sitten on perheen äidin kautta saattaisi liittyä äitiyteen ja hoivaan. Ja tällaista on myös lukenut, että laihdutuslääkkeet ja leikkaukset vois olla sellainen niin kuin ainakin puheenaihe. Että mä ainakin tiedän pari ihmistä, jotka on ollut laihdutusleikkauksessa. Ja sittenhän nyt on nämä Ozempicit ja muut tullut markkinoille, että jos niissä hinnat ja saatavuus, niin kun, että jos hinta laskee ja saatavuus kasvaa, niin ehkä moni rupeaa kokeilemaan näitä. Ja sitten tosiaan kaikki verensokeriin liittyvät jutut, diabetes, keliakia, niin tällaiset vois olla sitten, että toivottavasti kellekään ei tätä puhkee, vaan että saataisiin pikemminkin kuriin. Ja sitten äitimaa, tämmöinen luonnonmukaisuus. Niin nämä voisivat olla sellaisia yleisiä teemoja, ei nämä nyt tietenkään kaikkia koske, mutta joitakuita voi ruveta kiinnostaa tai että joutuvat olemaan näiden asioiden kanssa tekemisissä. Ja sitten tämä kakkostähtihän, niin sen lounaan alueen kautta, niin se kuvastaa perheen matriarkkaa. Eli se voi olla niin kuin isoäiti tai nuori äiti tai tällainen, mutta että se on kaikista eniten yin-alue, eli feminiininen alue, siis se lounas, josta se kakkostähti on niin kuin peräisin. Niin tästä voisi vetää sellaisia yhtäläisyysmerkkejä, että äidit on tosi in ja keski-ikäiset kypsät naiset, että heitä kuunnellaan ehkä enemmän tai heitä esiintyy mediassa enemmän, niin tätä voimme kaikki tarkkailla, että tuleeko tämmöinen niin kuin kypsien naisten buumi. Ja maatähti 2, niin elementaalisestihan se edustaa yin-maata, eli se olisi tämmöistä pehmeää multaa tai savea viljelysmaata yleensä. Niin tästä voi sitten johtaa tällaisia ajatuksia, että jos se on pehmeä maa-elementti, joka liittyy niin kuin äitiyteen ja hedelmällisyyteen, niin tuleeko pehmeät arvot jotenkin kovemmin esille? Tuo on aika hauska sanavalinta, mutta että pehmeä maa-elementti, pehmeät arvot, että voisiko tämä näkyä vuoden tämmöisessä energiassa. Ja tosiaan nämä kaikki elimet, mitkä tältä navan alapuolelta löytyy, ruoansulatuselimet, synnytyselimet, kaikki siellä päin, niin mitkä liittyy sitten synnyttämiseen ja ruoansulatukseen, niin siellä mä oon yrittänyt kuulostella, niin on vähän ollut sellaista vatsan ruplotusta niin kuin heti kun tuli tammikuu ja tuli kaakkoon, tuplakakkonen ja siinä on mun ulko-ovi, niin mulla rupesi heti niin kuin vatsassa tulee kaiken maailman oireita. Mutta kun mä tiesin, mistä se johtuu, ulko-ovi, tuplakakkonen, sairaustähti. Mutta sitten voisi myös niin päätellä sellaista, että koska siellä naisten sektorilla lounaassa sinne siirtyy se 8-tähti, joka on rahatähti, niin voisiko olla, että naiset myös menestyy, että he saa enemmän palstatilaa ja sitten heillä on ehkä paremmat business chanceit tänä vuonna. Sitten olisi näitä trendejä ja tosiaan kaikki, mikä nyt liittyy maahan, koska se maasektori oli niin vahva kaikki maatähdet omilla alueillaan tai omassa elementissään. Mutta sitten koska puukäärme, siinä on puuta, niin puuelementin kautta niin tulisi uudestaan se ravinto ja terveys. Nämä tietyllä tavalla toistuu sekä sen kakkostähden kautta että puuelementin kautta. Ja sitten sairaustähti, niin eihän se vaikuta pelkästään meidän niin kuin olotilaan ja kehoon, vaan sehän vaikuttaa niin kuin talouselämään. Siinä mielessä, että mitä sairaampaa jengiä on, niin sen vähemmän ollaan töissä ja ollaan enimmäkseen sairaslomilla ja sitten ei saada yhtä paljon palkkaa ja talous ei pyöri ja tämmöinen noidankehä, vähän niin kuin nähtiin koronan aikana. Eli mä en uskaltaisi nyt tänä vuonna luvata mitään suurta talousbuumia, että menisi jotenkin yhtäkkiä kauhean hyvin, koska tämä on tämä sairaustähti. Ja sitten koska se 2 on siellä 5 alueella, eli 2 pahinta tähteä yhdessä, niin voi olla tämmöistä riitaenergiaa. Mutta toisaalta me on totuttu siihen, kun 3. tähti oli keskustassa ja se on aggressiivinen tähti. Et kyllähän me on niin kuin oltu tällaisessa ilmapiirissä jo aika kauan, että välttämättä ei mikään muutu.
Ja sitten kakkostähden energiaa, jos mietitään, niin siinä on kuitenkin se luku 2, eli siinä on jonkinnäköistä synergiaetua. Ja nyt se sitten voisi olla niin kuin naisten kesken, että naiset lyöttäytyy yhteen ja tekee bisnestä tai jotenkin verkostoituu ja tukee toisiaan. Niin sellaista voisi olla, mutta sitten voi aina tulla pientä vastakkainasettelua, mutta se nyt on niin kuin jokaisesta itsestä kiinni. Ja minkälaiset alat ehkä vois menestyä, niin kaivostoiminta, se liittyy maahan, energiantuotanto, maanviljely, kiinteistöt, rakennusala, ruoantuotanto, tällaisia niin kuin heittoja. Mutta ehkä kaikista eniten niin kuin lääkefirmat, että jos me ruvetaan nyt yhtäkkiä lääkitsemään itseämme enemmän, niin lääkefirmat tekee voittoa ja sitten kaikki tämmöiset hyvinvointibisnekset, terapiakeskukset, kaikki tällaiset. Myös niin kuin vaihtoehtoiset hoitomuodot totta kai. Eli nyt etsitään parannuskeinoja keinolla millä hyvänsä. Eli rahaa voi niin kuin mennä sitten terveyttä edistäviin toimenpiteisiin tai tuotteisiin tai sitten niin kuin, että yritetään löytää, että mikä niin kuin tepsisi tähän mun tautiin. Eli tuossa niin kuin punaisella, jos tämä näkyy tuossa kaaviossa, niin nuo ikävät sektorit merkitty, niin keskustassa tosiaan se sairaustähti, koillisessa tuolla 5, niin se on katastrofitähti eli luiden murtaja toiselta nimeltään ja ihan tulee englannista, siellä sanotaan, että bone breaker star. Luoteesta löytyisi aggressiotähti, eli toi jadetähti 3 on siellä isän alueella, että tuleeko isistä tai perheen päistä nyt sellaisia niin kuin aggressiivisia tänä vuonna, tätä täytyy tarkkailla. Ja pohjoisessa on toi 7-tähti, niin mä oon nyt laittanut tuohon tämmöisen niin kuin viiltäjä Jack. Kaikki vähän ymmärtää, mitä se tarkoittaa. Eli sehän on semmoista terävää metallienergiaa ja joku saattaa vähän niin kuin puukottaa selkään. Tällaiset on nämä ikävät energiat ja käydään ne vielä tarkemmin läpi sitten. Ja tämähän on niin kuin se, mistä me aina lähdetään heti ensimmäiseksi, että me vältetään tulielementtiä siellä, missä on 2-tähti, siellä, missä on 5-tähti. Eli nyt katsotaan kodin pohjapiirustuksesta ihan se keskusta-alue, ei mitään tuulta sinne, ei oikeata tuulta, ei punaista väriä, ei kirkkaita pistemäisiä valoja. Ja sitten sama tuonne koilliseen, eli siellä ei myöskään mitään tällaista. Että se kaikista pahin on varmaan ne kynttilät tai joku takkatuli tai joku tällainen. Ja sitten tulihan se on sekä oikeaa tulta tai sitten se on niin kuin elementtitulta, eli silloin se on niin kuin väri. Eli punaiset, pinkit, oranssit, semmoiset oikein kirkkaat, niin ne edustaa tulta. Eli mä ainakin joudun siivoamaan tuolta keittiön alueelta kaikki tuollaiset punaiset piristeet veksi, mutta mä oon tehnyt tämän jo, mä oon etuajassa. Jes, katastrofitähti 5, niin sehän on oikeastaan se kaikista pahin kaveri, jolle meidän olisi niin kuin syytä tehdä jonkinnäköisiä toimenpiteitä, koska se epäonni voi kolahtaa sit omalle kohdalle. Eli nämä nyt voi olla sit ihan niin kuin fyysisiä onnettomuuksia, että joutuu johonkin onnettomuuteen. Tai sitten se on sitä, että menettää jotain, mitä ei ole ajatellut, että menettäisi. Että se voi olla omaisuutta tai oma työpaikka tai läheinen kuolee tai jotain muuta tällaista. Eli joku tilanne muuttuu äkillisesti huonompaan suuntaan. Ja sitten jos mietitään kehossa, niin 8-alue, koillisen alue, niin se liittyy käsiin, käsivarsiin, sormiin. Niin sitten voisi miettiä, että nivelrikko vaikka pahenee, tai sitten telo itsensä ja vaikka käsivarsi katkee tai ranne katkee, kun sä kaadut tuolla liukkailla. Eli tällaisia. Ja sitten niin kun se on nuorten poikien aluetta, koillinen, niin nehän voi nyt sitten teloa itseään tai joutua onnettomuuksiin. Ja mulla tulee tästä vaan niin kuin automaattisesti mieleen se Nurmijärven se autoturma, jossa ne 4 teinipoikaa niin kuin kuoli. Niin jotenkin tulee vaan, että no, se voisi olla just tämmöinen esimerkki tästä katastrofitähti 5. Nuoret pojat
teloo itteensä ja menee aika huonosti. Ja tämä on aika vahva, tämä vitostähti siellä koillisen alueella, koska ne on molemmat maata. Eli sanotaan, että se vitostähti tykkää olla siellä maa-alueella. Niin se on tietysti huono uutinen, että se on vahva siellä. Ja mikä on erityisen tärkeää, että siellä ei saisi tehdä mitään niin kuin järisyttäviä remppatoimenpiteitä. Siis kyllähän nyt maalata voi, ehkä jopa tapiseerata, mutta se, että sä rupeat niin kuin laittaa kaikki keittiökalusteet uusiksi tai teet putkiremonttia tai kaadat seinää tai jotain, hakkaat nauloja, poraat kiviporalla, niin sellaiset jutut ei ole hyvä juttu. Tai aina voi kokeilla, mutta sitten kannattaa olla vakuutukset kunnossa. Eli sinne ei sit myöskään sitä punaista väriä ja kynttilöitä ei missään nimessä. Mutta kohta on kevät, niin ei me tarvita enää niitä kynttilöitä joka paikassa. Ja sitten tämähän ei ole pelkästään meidän kodin sisäpuolella, vaan se on, että jos teillä on puutarhaa, pihaa, jotain parveketta, taloyhtiön pihaa, niin siellä ei saisi tehdä mitään suuria maan siirtokaivuutöitä, koska silloin aktivoidaan tätä katastrofitähteä. Ja vielä tämä saattaisi etenkin koskea sellaisia asuntoja, joissa olisi vaikka ovi täällä koillisen alueella, että ne vaikka niin kuin avautuu sinne koilliseen. Tai jos sä niin kuin olet siellä joka yö nukkumassa, että sä niin kuin käytät sitä aluetta tosi paljon, niin kuin esimerkiksi makuuhuone. Ja mitä sille nyt voisi yrittää tehdä, niin se on aina se metallielementti. Eli sitten väreissä se on harmaa tai valkoinen väri tai kaikki hopeet, tällaiset metalliset sävyt. Ja sitten se sellainen raskas metallivarustus. Eli just jotain niin kuin metallihuonekaluja tai niitä kahvakuulia tai jotain tällaista. Sitten ihan pienemmässä mittakaavassa niin sinne voi lykätä 5 elementin pagodan, jos sellaisen jostain saa, mulla ei ole sellaista. Jotain pieniä kasveja ei suositella mitään isoja, koska ne sitten kans häiritsis tätä aluetta. Eli nämä on niinku ihan nämä perussäännöt, mitä joka vuosi toistetaan, mutta ne on vain eri puolella kämppää. Sitten siirrytään tuonne pohjoiseen, eli siellä on nyt tämä viiltäjä Jack, eli se on ikään kuin tämä varkaus- ja viiltotähti. Ja jos se niin kuin jotenkin pääsee pahasti aktivoitumaan, niin mitä voi tapahtua, ja tämä ei ole nyt siis mikään, niin kuin, että näin tapahtuu, vaan tämä on niin kuin potentiaali siihen. Eli tämä liittyy kaikkiin huijauksiin ja ryöstetyksi tulemiseen ja kaikkiin viiltohaavoihin, tämä seiskatähti. Eli riskejä, nettipetokset on aina riskejä, sitten just, että joutuu jonkinnäköisen mukiloinnin kohteeksi, tai on pahoja riitoja, tai sitten vaikka koira puree sua, tai että sulla tulee tosi iso hammasremontti. Jotain tämän kaltaista voi tapahtua. Mutta tässä voi sitten ottaa varovaisuuden ja terveen järjen käyttöön. Eli vältetään epäilyttäviä tyyppejä, sellaisia rakkaushuijareita, joita voi tulla sieltä netin syövereistä, ja pidetään omaisuudesta huolta ja omasta turvallisuudesta huolta. Ja sitten vältetään sellaista niin kuin lietsomista, semmoista riidan lietsomista. Ja tämä saattaisi koskea enemmän sellaisia asuntoja, joissa on pohjoisen alueella ulko-ovi tai että ne avautuu sinne pohjois-etelä suuntaan. Ja tosiaan turha ruveta panikoimaan, en mä ainakaan jaksa ruveta panikoimaan tästä nyt ihan hirveästi, että pitää vaan olla tarkkana, kun klikkailee netissä ja näin poispäin. Ja tämä ei ole ihan niin ärhäkkä tänä vuonna, koska siellä pohjoisen alueella on jo niin kuin elementtivettä, eli se niin kuin vähän tasoittuu se seiskatähti siitä. Mutta sinne voisi kokeilla niin kuin vesielementtiä sinne pohjoisen alueelle, ja tässä tarkoitetaan lähinnä tämmöistä mustaa väriä tai tämmöistä hyvin tummaa settiä. Että mä en oikeasti tiedä, onko sillä mitään merkitystä, että jos siellä on maisemataulu, jossa on länttivettä, niin
en mä tiedä, onko sillä oikeasti mitään merkitystä. Ehkä Kristiina voi kommentoida, jos tulee tästä mieleen. Jes, sitten mennään seuraavaan. Eli Luoteen alueella on tämä puutähti, jadetähti 3, ja sitä sanotaan aggressiiviseksi tähdeksi. Eli voi niin kuin mennä proput. Ja keneltä, niin tämä oli se perheen isän tai tämän breadwinnerin, eli niin kuin tämän elättäjän alue, niin siltä voi mennä hermot. Ja tosiaan, että tämähän oli meillä koko vuoden keskiössä 2024, niin me tiedetään jo kyllä aika hyvin, mitä tämä energia on. Et sodat on vaan jatkunut ja on haukuttu toisia puolin ja toisin, niin kuin esimerkiksi politiikassa, että sellaista energiaahan se on. Ja siellä Luoteessa, niin siellä on tosiaan tämä puutähti, on metalli-isännän leirissä, niin siellä on puun ja metallin törmäys. Ja tännekin sitten suositellaan, että ei vedetä hirveätä remonttia, ei tehdä niitä kaivuuoperaatioita, koska sitten voi tulla just tätä, että niin kun eskaloituu joku pieni kina ja yhtäkkiä ollaan jossain lakituvassa. Mutta pienemmässä mittakaavassa niin tämä voi ehkä aiheuttaa terveysongelmia miehille. Varsinkin jos tämä alue on jotenkin eniten käytössä siellä kotona. Ja tänne ei suositella oikeata tuulta tai tätä metelöintiä. Sitten siellä voi kokeilla niin kuin elementtituulta, eli punaista väriä ja kirkkaita valoja, koska se tulielementti polttaisi sitä aggressiotähteä, eli puutähteä, ja sitten se vähän sulattelisi sitä metallia siellä. Mutta nämä on tällaista, että ne ohjeet, mitä mä oon lukenut, niin siellä on että ihan pikkasen punaista väriä luoteeseen. Et ei ruveta maalaamaan seiniä punaiseksi ja punainen sohva ja kaikkea. Et ei ole tarvis niin kuin mennä silleen yli laidan tässä. Ja sitten mä oon ottanut huomioon tällaisia eri kuukausia, näitä tulee vielä lisää, milloin on niin kuin vähän heikompi tilanne, niin täällä Luoteessa maaliskuu, syyskuu, joulukuu, niin silloin sitä pientäkään tulielementtiä ei sinne kannata jättää. Et sehän näissä lentävissä vuosittaisissa, kuukausittaisissa tähdissä on, että sä joudut vähän niin kuin niitä punaisten sohvatyynyjen paikkoja vaihtelemaan sen mukaan, että mikä kuukausi on ja miten ne lentelee siellä. Mä seuraan niin kuin sitä vuosittaista lentäviä tähtiä ja kuukausittaisia lentäviä tähtiä. Ihan vaan tsekkaan kuun alussa, että onko nyt joku tietty sektori, jolle pitää tehdä jotain. Yleensä ei välttämättä tarvitse tehdä mitään, mutta en niin kuin sen syvällisemmin sitten seuraa. En ole niin kuin joka viikko silleen, että hei, tämä punainen tyyny nyt tuonne ja ei siitä tule mitään. Otetaan huikka vettä. Sitten vihreällä on merkitty nuo tommoset niin kuin sektorit, joilla ei pitäisi olla juurikaan ongelmia. Eli ne olisi niin kuin hyvät sektorit tänä vuonna. Eli itä olisi niin kuin kaikista paras sektori, koska sinne osuu toi ajankohtainen purppuratähti 9. Sitten kaakossa meillä on valkoinen vesitähti 1, ja se on kans niin kuin edustaa rahaa. Ja sitähän ne kiinalaiset aina haluaa, ja ehkä suomalaisetkin. Sitten etelässä on toi jämäkkä johtajuustähti 6, ja lounaassa on vauraustähti 8, joka ei ole niin voimakas enää, mutta edelleen ajankohtainen. Eli nuo sektorit nyt on vähintäänkin sellaisia, että tuolla kelpaa niin kuin nukkua ja ulko-ovea aukasta ja tehdä töitä. Ja sitten pitää aina katsoa, että no mitäs Joe Yap suosittelee, niin hän on suositellut oikeaa vettä näille 9 ja 1 alueille. Ja kuten esimerkiksi Päivi on monta kertaa, Päivi Vilkki sanonut, että Suomessa sitten taas on eri ohjeet kuin Aasiassa, että täällä ei ehkä sitä vettä kannata lotrata sisällä.
mä oon ratkaissut tämän sillä tavalla, että mulla on tuossa idän alueella tiskikone ja keittiön hana, niin mähän voin läträtä ihan niin paljon kuin mä haluun, ja sitten tuolla kaakossa mulla on suihku. Niin se on niinku, se homma on jo hoidettu. Et mun ei tarvi niinku tilata Joey Appilta mitään vesivarastoja sitten, tai laittaa akvaariot. Eli tosiaan me on vuosi sitten siirty 9. aikakauteen, joten sen takia tämän luku 9 on nyt kaikista ajankohtaisin ja kaikista paras. Eli se edustaisi tätä nykyhetken vaurautta. Ja tosiaan idän alueella, niin se on aika kiva sektori, jos siellä on vaikka makuuhuone tai se ulko-ovi tai työhuone. Sitten tuolla ylärivissä on nuo perinteiset vauraustähdet, 1, 6 ja 8. Mutta tosiaan se 8 on nyt vähän heikempi, eli se on niinku viime vuoden vauraus, että voisi ajatella, että ne on ne fyrkat, jotka sä oot jo niinku käyttänyt. Niin ei niitä ehkä enää uudestaan tule. Ja sitten toi on ehkä neutraali alue toi 4 lännessä, koska sehän on toi romanssi, opiskelutähti, akateeminen tähti, mutta kun sehän ei ole ajankohtainen, niin mä mietin sitä, tässähän oli pari vuotta sitten 4. tähti oli vuoden keskiössä, niin mä en kollektiivisesti huomannut, että se olisi hirveästi näkynyt. Siis kyllä se jonkin verran omassa elämässä näkyy, mutta ei ollut mitenkään niin kuin hirveän romanttinen tai akateeminen vuosi maailmalla, mutta tästä voi olla erilaisia kokemuksia. Joo, eli tosiaan paras sektori tänä vuonna on itä, mutta sieltä löytyy ne 3 tappoa ja tästä tulee kohta kuvaa. Eli periaatteessa tämä voisi olla hyvä sektori, jolta nyt saisi sitten kolikkoa ja seteliä ja lompakon täytettä ja jonkinnäköisiä niin kuin uramahdollisuuksia. Eli vähän niin kuin, että omat hankkeet etenee. Mutta se ei välttämättä ole pelkkää niin kuin tämmöistä materiaa, että sehän voi olla tällä idän perheen alueella, niin sehän voi olla niin kuin perhetapahtumia. Se voi olla kihlat, häät, vauva, jotain muuta vastaavaa. Ja ehkä sellaiset kämpät ja ihmiset hyötyy tästä, että jos siellä on etuovi tällä sektorilla tai sä pystyt työskentelemään tällä idän alueella, niin se on niin kuin aina parempi juttu. Sitten mä pohdiskelin tätä, että jos sulla nyt on tässä idän alueella varasto tai kylpyhuone tai vessa, niin sä et ehkä saa kaikkea hyötyä tästä, mutta se voi toisaalta olla hyväkin, koska toihan on nyt niin kuin aika niin kuin räjähdysaltis alue. Siellä on se luontainen aggressiotähti, puutähti, ja sitten sinne tulee toi tulenlieskat, niin sehän saattaa syttyä ilmiliekkeihin. Ja sitten kun siellä on se 3 killings, eli 3 tappoa, niin sitä pitäisi nyt joka tapauksessa rauhoittaa kotona tämä idän alue. Eli sehän on neutraali tähti, tämä 9-tähti. Eli jos se on hyvien kavereiden kanssa, niin se tekee hyviä asioita. Jos se on huonojen kavereiden seurassa, niin se lähtee huonoille teille. Ja aina kun se osuu 2 ja 5 kanssa yhteen, niin silloin se on tosi huono. Eli silloin ei niin kuin puhuta onnesta, vaan puhutaan ennemminkin epäonnesta. Ja nyt olisi sitten tällaisia kuukausia tarjolla, milloin nämä on kimpassa. Eli huhtikuu on sellainen kuukausi, jolloin siellä keskustassa on 2. tähti ja 9 tähti niin kuin lyö pökköä pesään, eli sytyttelee sitä. Eli ei kauhean kiva juttu. Kesäkuussa sitten idän alueella, niin siellä on 9 ja 5 yhdessä. Heinäkuussa 9 ja 5 ne on yhdessä tuolla koillisessa ja syyskuussa sitten taas 9 ja 2 on idässä. Ja eihän näitä kukaan niin kuin ulkoa muista, että sitten vaan niin kuin tsekkaa sillä kuukauden ensimmäisellä viikolla, että ai niin, tässä kuussa mikä sektori oli jotenkin erityisen huono. Niin en mä ainakaan pysty muistamaan vuotta eteenpäin, että miten nämä jutut menee, mutta ainakin ne nyt on tässä materiaalissa sitten ylös kirjoitettu.
Ja ykköstähti siellä Kaakossa, niin tämä oli ajankohtainen tähti ja se edustaa tulevaisuuden fyrkkaa, mikä on sulle tulossa ihan just, mutta ei ihan vielä. Ja sitten se on tämmöinen viestinnällinen tähti, eli siellä on niin kuin mahdollisuutta sitten kontaktoida ihmisiä ja tällä tavalla tehdä suunnitelmia ja saada niitä eteenpäin. Tämähän on sitten se käärmeen oma ilmansuunta ja tätä ei suositella sioille, sen takia kun sika on vastakkainen eläin, eikä tiikereille, koska niiden kesken tulee kiusa. Niin tästä voi esimerkiksi johtaa sellaisen, että siat ja tiikerit, niin ne ei saisi käyttää käärmekuosia. Niin ei sitten, jos on kiinalaisella kartalla joko sikaa tai tiikeriä, niin jätetään käärmekuosit pois vaatteista ja sisustuksesta. Eli joskus päästään niin kuin ihan suoraan sisustukseen ja vaatetukseen tätä kautta, mikä on aika hauskaa. Ja sitten ihan samat jutut tässä edelleen, että jos sulla on tällä alueella Kaakossa ovi, makuuhuone, työhuone, niin se on hyvä juttu. Ja sitten jos siellä on sitä varastoa ja kylppäriä ja tällaista, niin sitten sä et ehkä pääse kaikista tilaisuuksista, et saa siitä niin kuin kaikkea hyötyä. Ja yleensähän tätä ykköstähteä, koska se on vesitähtistä, boostattaisiin metallilla, mutta ei ehkä tällä kertaa kannata, koska metalli leikkaa puuta ja me ollaan Kaakossa puun alueella. Mutta kuten Joe Japp suositteli, niin vettä voi laittaa, mutta sitten just, että onko se oikeaa vettä, olisiko se mustaa tumman sinistä väriä, niin tätä voi niinku varovaisesti testata, jos on tarvis, koska eihän sitä välttämättä tarvitse aktivoida, koska se on jo aktiivinen. Siis nämä kaikki tähdet on tietyllä tavalla jo aktiivisia, että sitten me vaan yritetään hillitä niitä tai niinku boostata niitä. Et joskus hyvä neuvo on se, että älä tee mitään. Tai että eliminoi ongelmat ja sitten älä tee mitään. Sitten etelän alueelle tuli tämä tämmöinen johtajuustähti, jämäkkä armeijan kuri, metallitähti. Niin sehän ei ole myöskään ajankohtainen tähti, mutta se silti katsotaan, että se olisi semmoinen niin kuin hyvä, mitä voitaisiin hyödyntää. Eli sitten saataisiin niinku omalle uralle vähän niinku semmoista jämäkkää tekemisen meininkiä, jos pystytään hyödyntämään tätä kutostähteä. Se ei ole nyt kuitenkaan ihan parhaassa asemassa, koska se lentää tuonne etelään ja siellä on tulielementti ja kun laitetaan metalli ja tuli yhteen, niin metalli alkaa vähän niinku sulaa. Eli se ei ole välttämättä ihan paras tehokkuudeltaan, mutta ei silti huono. Joku on ehdotellut, että tästä, koska etelän tuli sulattelee sitä metallia, tästä voisi tulla myös ongelmia uralla ja johtotehtävissä, niin siinähän sitten jokainen voi itse vaikuttaa siihen, että on diplomaattinen ja vähän niin kuin ottaa muidenkin näkökannat huomioon, varsinkin jos käy jotain isoja bisnesneuvotteluita. Jos tätä sektoria hillitä, niin maa-elementti olisi sitten se, mitä käytetään. Eli tämä olisi nyt kuitenkin suht hyvä alue työpisteelle, koska sieltä etelästä saataisiin mainetta ja menestystä ja sitten se metallitähti antaisi ehkä sellaista sinnikkyyttä niin kuin tehdä asialle jotain. Ja minulla sattuu nyt tänä vuonna olemaan tämä tilanne, että mulla on työpiste tässä, niin katsotaanpa, onko itsekuri parempi. Ja sitten mä pääsen nukkumaan nyt tänne lounaan alueelle, niin nämä on nämä vanhat rahat, mitkä mä oon vähän niin kuin jo käyttänyt. Mutta se on silti vielä ajankohtainen, että sijoitukset on muhimassa kuitenkin vielä. Eli tätä 8 tähteä voisi nyt etenkin perheen naiset vois käyttää. Ja ei ehkä niin mitkään nuoret tytöt, vaan semmoiset kypset, keski-ikäiset ja vähän vanhemmat matriarkat vois saada tästä hyötyä. Eli tämän ikäiset naiset, niin he voi vaikka tehdä töitä tällä alueella, eli työpiste, tai sitten jos se on makuuhuone niin kuin mulla, niin sitten vaan nukutaan siellä. Ulko-ovihan aktivoisi tätä totta kai, tai sitten se, että sä hoidat sun bisnekset ja finanssit tällä sektorilla. Et ei sitä niin kuin välttämättä tarvitse millään elementeillä ruveta kauheasti aktivoimaan.
Mutta sanotaanko, että tämä on yksi niistä harvoista alueista, jossa ei ole kielletty tulielementin käyttö. Että saattaa olla ihan, että siellä jos on punaista tai pinkkiä, niin antaa olla. Saa polttaa kynttilöitä tällä sektorilla. Sitten mennään länteen, siellä olisi puutähti, niin tämä oli nyt se opiskelutähti, kirjoittamistähti, luovat projektit, akateemisuus sekä tällaiset niin kuin vähän kyseenalaiset romanssit. Eli ei välttämättä mikään niin kuin vuosisadan kestävä rakkaus ole kyseessä. Ja tähän liittyy tämä lännen alue lapsiin. Eli lapset saattaisi saada tästä vähän sellaista opiskeluintoa ja innostusta, ja varsinkin jos niillä vaikka on lastenhuone tällä alueella. Eli tämä on niinku periaatteessa positiivinen sektori. Ja tänne ei välttämättä nyt kaivata sitä tulielementtiä, koska sitten se polttaisi ton puutähden pois ja se saattaisi vähän sulatella sitä isäntätähteä tai aluetta, mikä siellä on. Niin tämähän ihan riittäisi, että täällä vaan ollaan ja vaikka opiskellaan ja kirjoitellaan ja lueskellaan. Eli ei tarvitse sen ihmeellisempiä miettiä. Ja koska tämä ei ole ajankohtainen tähti, niin se ei välttämättä ole ihan niin kuin täydessä potenssissa. Ja ehkä just sen takia nämä tämmöiset romanssit, jos niitä tulee, niin ne saattaa olla aika lyhytkestoisia ja sellaisia, että jaahas, mitäs tuli tehtyä. Kukoilla, koska tämä on niin kuin kukon aluetta tämä länsi, niin niillä saattaa olla ehkä eniten tätä romanssiflaksia. Ja sitten jos haluaa aina tietää, että no mihin laitettaisiin ne bambunoksat, mä en ole kyllä pitkään aikaan nähnyt missä kaupassa niitä bambunoksia, ainakaan Turussa, ehkä Helsingissä on eri asia, niin niitä voisi nyt laitella sitten joko kukkakimppuja tai bambunoksia niin tänne lännen alueelle, niin se boostaisi nyt tätä puutähteä. Ja sitten tässä on lisää näitä kuukausia, näitä ongelmakuukausia, että näitähän riittää. Äsken käytiin joitakin kuukausia läpi, niin näitä nyt tuli lisää. Eli ensi kuu, helmikuu, siinä on niinku tupla hyvää ja tupla pahaa. Eli keskustassa on tuplana sairaustähti 2. Et jos helmikuussa iskee joku pöpö, niin älä ihmettele, koska se on sairaustähti 2 tuplana. Ja samaan aikaan Koillisessa on tuplana katastrofitähti 5. Eli nämä kannattaa ehkä ottaa nämä kodin sisustusjutut niin kuin vakavissaan tässä ennen helmikuuta. Tsekkaa edes nämä alueet, ettei siellä nyt vahingossakaan ole mitään tulielementtiä. Mutta kantapäähän sitten opettaa, mutta toivottavasti se ei opeta mitenkään liian vakavasti. Ja mehän on nyt eletty tämä tammikuu jo tupla-aikaa. Ne on vain ollut eri paikoissa. Kaakossa on ollut kakkostähti, eli mulla on se vatsa on ruplaillut siellä, kun se on ollut mun ulko-ovella. Ja sitten lännessä on ollut tupla 5, niin ei sekään kauhean helppo ole. Niin kun tulee näitä tuplakuukausia, niin kuin tässä nyt sattuu olemaan 2 peräkkäin, niin sä kyllä pääset aika hyvin niin kuin kärryille siitä lentävän tähden energiasta, että vaikuttaako se sulla millään tavalla. Että jos sä seilaat tammikuun ja helmikuun läpi ilman mitään ongelmia, vaikka ilman mitään sairausongelmia, niin sittenhän sulla on tosi hyvät feng shuit kotona, koska sä et niin kuin reagoi näihin. Niin voisi sanoa, että jos alkuvuosi on vähän raskas vaikka sairausmielessä, niin se saattaisi vähän helpottaa sit, kun päästään maaliskuuhun. Toki tuolla on nyt tuollaisia toukokuussa Koillisessa 5 ja 2 ja elokuussa 2 ja 5 keskustassa ja marraskuussa otetaan uusiksi nämä tuplat. Tämä on tällaista showta. Koko ajan on joku yhdistelmä meneillään. No niin, tämä oli vähän tämä feng shui-juttu, kodin eri sektorit käytiin läpi, niin nyt päästäisiin niin kuin näihin käärmehommiin sitten enemmän. Ja katsotaan nyt, eli käärme tulee sieltä Kaakosta, ja sehän on se vuoden hallitsija, eli Tai Sui on se vieraskielinen nimi. Ja
perussääntöhän oli se, että me ei uhmata sitä vuoden hallitsijaa, koska sitten se hermostuu, että sinäkö kyseenalaistat minun arvovaltaani, vaan me istutaan silleen, että se käärme on meidän selän takana. Ja sehän on aika pieni sektori, kun se on joku 15 astetta. Niin jos sen haluaa selvittää, niin kyllä tarvittaisiin se kompassi. Että ei sitä ehkä silmämääräisesti pysty sanoa, että missä on 15 astetta kotona. Ja sitten jos lähdetään matkustamaan, niin vaikka Kaakkois-Aasiaan, niin kiepsautetaan jotain muuta kautta, koska siihen suuntaan ei saisi lähteä suoraan. Ja tämä on nyt semmoinen sektori, että täällä ei saisi niinku remontoida, eikä metelöidä, eikä kaivaa, eikä porailla. Niin se menee nyt tuolle käärmeen kaakkosektorille. Sitten tämmöinen termi, mikä kuulostaa aika pahalta, tämä 3 killings, 3 tappoa, niin tämä on nyt se idän sektori. Eli idässä ja erityisesti Lähi-idässä nyt tarvittaisiin rauhaa, ja mä tarkoitan tällä nyt sitä, että kun jätetään 3 tappoa ikään kuin tekemättä, niin me rauhoitetaan se kodin idän sektori, puutarhassa idän sektori, ja maailmallakin olisi hyvä, kun rauhoitettaisiin idän sektori. Tämä siis tarkoittaa vaan sitä, että siellä on vähän niin kuin tämmöiset epävakaat energiat ja parempi kuin me ei lähdetä niin kuin sinne tekemään mitään megasuurta remonttia. Ja sitten mulla on tuossa 2 kilpailevaa astelukua. Toinen lähde antoi 45-135 astetta ja toinen lähde antoi pikkusen kapeamman sektorin 52-127. Näistä nyt sitten voidaan olla 2 eri mieltä näköjään. Ja sitten ihan ensimmäiseksi pyydän anteeksi, että olen ottanut netistä screenshotin, koska mulla olisi mennyt aivan liian paljon aikaa, että mä olisin saanut tämmöisen todella hienon kuvan. Mun mielestä tämä oli tosi havainnollinen, eli tämä on nyt tuolta renergy.comista otettu, ja tämä on näitä Joe Jappin niin kuin opetuslapsia, yksi niistä. Niin tässä on kauniisti laiteltu tuohon kompassiin, että missä on käärme, niin se on tuo yläpunainen. Tuommoinen pikkusektori on se käärmeen alue. Ja sitä vastapäätä täällä alhaalla, niin siellä on se sian alue, niin nehän on niin kuin ottamassa yhteen. Niin siellä on tosiaan se kunkku ylhäällä ja sitten se vastustaja alhaalla. Sitten nuo keltaiset osuudet tuossa, niin se olisi nyt se 3 tappoa, jota ei saisi aktivoida. Ja vitoskohta, eli toi pinkillä, mitä on laitettu tuolla alhaalla, niin se olisi sitten se katastrofitähti. Eli tollaiset sektorit olisi, mitä pitäisi vähän niin kuin varoa tänä vuonna. Ja tietysti se keskusta, se missä on se 2. Ja tämä kuva on siitä kiva, kun se näyttää ihan selkeästi, että mikä eläin on missäkin. Esimerkiksi tuolla alareunassa vasemmalla, niin siellä on tiikeri ja härkä on nyt niin kuin tällä katastrofitähden alueella. Ja sitten 3 tapon alueella siellä on lohikäärme ja jänis. Ja sitten oli noin käärme ja sika. Niin heillä voi olla pientä ongelmaa sitten tätä kautta ehkä. Ja sitten tässä oli myös erittäin kiva havainnollinen kuva, että mitenkä päin piti istua tai katella. Niin tässä on nyt tietyllä tavalla ristiriitasta se, että käärmeelle sitä ei saanut katsoa. Eli sulla piti olla niinku selkä käärmettä kohti, mutta sitten sun pitää katsoa tonne itään. Eli itä ei saanut olla selän takana. Niin tuossa toi kukko tuolta lännestä, niin se niinku katsoo tonne noin, mutta sitten tonne se ei saa katsoa, kun siellä on se kuningas. Niin lähinnä, miten tämä nyt vaikuttaa, niin kotona katsoo vaan istuimet, sohva, mihin suuntaan sä istut, keittiön pöydän tuolit, miten sä istut, työpöytä, miten sä istut. Niin se ei sen kummasempaa vaadi.
koska eihän me nyt haluta ottaa sellaisia henkisiä ongelmia tästä, mitä me ei oikeasti tarvita. Mutta vähän joutuu asettelemaan, että miten mun pitää istua tässä nyt sitten vuoden ajan, että mä en niin kuin uhittelisi ketään. Nämä on aina tämmöisiä hauskoja, kun näitä rupeaa selvittelemään. Mä oon miettinyt, että meneekö joku kerta vielä sillä tavalla, että ne on täysin päinvastoin. Että tonne sä et saa katsoa, mutta sitten sä et niin kuin tonnekaan saa katsoa. Ja, niin kuin, että meneekö se vielä joku kerta näin? Todennäköisesti ei, kai tässä nyt joku logiikka on, mutta tänä vuonna olisi tällainen. Ja sitten samaan syssyyn, että mitkä olisi sitten niin kuin tuollaisia hyviä sektoreita, ja nämä osuu nyt noihin eläinten alueille. Eli tuolla ylhäällä on hevonen, niin hän saa nautiskella nyt The Sun erikoistähdestä, eli nämä perustuu nyt sitten erikoistähtiin, että minkä takia just nämä sektorit on hyviä. Niin hevosella on kivaa, tuossa tiikerillä on kivaa, rotalla on kivaa, sitten sialla olisi matkustustähti ja sitten tuolla on apina. Niin niillä olisi sitten kuitenkin ihan hyvät pössikset tässä näin. Eli esimerkiksi tuossa niin tiikerille sillä oli sekä huonoa että hyvää. Että eihän nämä niin kuin mene aina silleen, että toisille on vaan huonoa ja toisille on vaan hyvää. Sitten kerrataan vielä, eli jos meillä nyt on ne kakkos- ja vitosalueet siellä kotona, niin millä me torpataan niitä, niin se on se metalli. Eli metallielementtiä ja ne raskaat metalliesineet, harmaa ja valkoinen väri, ne on aina kirkas valkoinen väri nimenomaan. Ja sitten kaikki teräspinnat. Niin aika useinhan esimerkiksi keittiössä, jos sulla on valkoiset keittiön kaapit, vaikka kiiltävä pinta, niin kuin yhteen aikaan oli muodissa, ja sitten täysin rosterit kaikki, niin sehän on niin kuin pelkkää metallia. Ja sitten jos siellä on tätä vessaa, kylpyhuonetta, varastoa, niin se on eduksi. Ja just, että ei remppailla, ei metelöidä tai sitä tulta sytytellä siellä. Ja sitten voi niin kun yrittää sitä suolavesikorjausta ja pullokurpitsaa. Niin nämä on nämä perusohjeet, nämä ei niin kuin hirveästi miksikään yleensä muutu. Mutta te varmaan tiedättekin nämä jo ennestään. Sitten katsellaan sitä puukäärmeen vuosienergiaa. Mä luulen, että nyt me päästiin siitä Feng Shuista kokonaan ohi. Eli tosiaan tänä vuonna puukäärme se on yin-puuta ja sitten siinä käärmeessä niin se on yin-tulta. Mutta jotta kaikki ei olisi ihan niin yksinkertaista, niin käärmeen piilorungoissa niin siellä on yang-tulta, eli molemmat tulielementit yin ja yang. Ja sitten ihan pikkuripaus sieltä löytyy piilorungoista yang-maata ja yang-metallia, mutta mä nyt en ole niihin keskittynyt tässä sitten ollenkaan. Sitten kun aina ruvetaan arvuuttelemaan, että jahas, minkälainen energia tänä vuonna voisi olla, niin katsellaan näitä kahta. Eli yin-puu, mitä meille nyt tulee, niin sehän on niin tämmöinen apilanlehti tai ruohonkorsi. Eli se on hyvin herkkä ja hauras, mutta sitten se on niin kuin taiteellinen, luova, optimistinen, yrittelijäs, eli se haluaa kasvaa. Ja sitten yin-tuli, niin se on niin kuin kynttilän liekki, eli vähän niin kuin tämmöinen kansankynttilä, eli se valaisee, muita inspiroi, näyttää suuntaa. Mutta sitten fyysisesti, niin sehän voi lämmittää käsiä, jos on semmoinen pieni lämpö, tai sitten yhdestä liekistä voi syttyä koko talo palamaan. Eli tuli on aina, niin kun, jos sitä on liikaa tai väärässä paikassa, niin se on aina riskitekijä. Ja sitten yhdessä mä mietin, että yin-puu ja yin-tuli yhdessä, niin sehän on vähän niin kuin tulitikku. Se on ihan pikkunen puu ja sitten siinä on se tuli, minkä voi sytyttää. Niin tässä on nyt kaksi vaihtoehtoa totta kai, että sytyttääkö se jonkun innostuksen tulen tai sytyttääkö se ihmisten sydämiin toivoa vai sytyttääkö se koko maailman palamaan. Että voi käydä ihan kummin vaan tai sitten niin kuin molempia vuorotellen. Ja tämähän on tuttua asiaa.
Eli joka toinen vuosi meillä on yang-vuosi, joka toinen vuosi on yin-vuosi ja meillä on just ollut yang-vuosi, eli lohikäärme oli tämmöinen niin kuin maskuliininen ja eteenpäin pahtava. Ja sitten nyt meille tulee yin-vuosi, eli se käärme on niin kuin sisäänpäin kääntyneempi ja feminiininen. Ja sitten kun me on lusittu tämä yin-puuvuosi, niin seuraavaksi meillä on tulossa yang-tuulta 2026 ja sen jälkeen sitten taas yin-tuulta. Eli nämä aaltoilee niin kuin yin ja yang. Niin tämä on niin kuin erittäin päivänpolttava kysymys, että saadaanko me nyt hetki huokaista, koska 2 aika rajua vuotta tietyllä tavalla yang-puu lohikäärme ja sitten tulee yang-tuli hevonen, joka on tietyllä tavalla niin kuin top of the top, kaikista kuuminta mitä ikinä voi olla. Niin olisihan se kiva, että tässä voisi hengähtää ja vähän niin kuin tasata pulssia tässä käärmeen vuodessa, että toivotaan, että se yin nyt ihan oikeasti sitten vaikuttaisi. Ja sitten minua aina kiinnostaa tietysti, että mitä muut ennustusmenetelmät sanoo, niin jos lasketaan vuodelle 2025 tarotkortti, niin se on erakko, niin sehän on erittäin tämmöinen pysähtynyt, niin kuin ulospäin pysähtynyt energia, mennään jonnekin poteroon ja mietiskellään. Ja sitten mä mietin, että sairaustähti 2 keskustassa, tarkoittaako tämä sitä, että sä yksin sairastat kotona ja mietit syntyjä syviä. Mutta ehkä sekin sitten joskus pitää tehdä, koska tulee olemaan erilainen vuosi sitten taas vuoden päästä. Sitten jos mietitään vähän tarkemmin vielä puuelementin piirteitä, niin sehän on se kasvu ylöspäin, eli valoa kohti, kurkotetaan niin kuin taivasta kohti. Mutta sitten yin-puu, jos mietitään just joku apilanlehti, ruusupuska tai joku tällainen niin pieni kasvi, niin sehän on todella herkkä ulkoisille olosuhteille, koska se ei ole vielä kasvanut suureksi. Eli se on arka hallalle ja kuumuudelle ja kuivuudelle ja sittenhän sitä voi trimmata ihan niin kuin mielin määrin. Sitä voi niin kuin vetää ruohonleikkurilla ja siimaleikkurilla ja hyppiä sen päälle ja sittenhän sille käy huonosti, saattaa kuolla kokonaan. Niin tästä sitten mietiskelin, että puuelementtivuodet, niin koko ajan on puhuttu leikkauksista. Että voisiko tämä jotenkin olla yhteydessä, että se yin-puu on niin herkkä olosuhteille. Ja sitten jos mietitään, että milloin puuelementtivuodet oikeasti alkoi, niin meillähän oli 2022 vesitiikerin vuosi. Tiikeri on puuta. Sitten vesijäniksen vuosi 2023, jänis on puuta. Ja nyt on sitten ollut puulohikäärme ja nyt tulee puukäärme. Eli tietyllä tavalla 4 vuotta putkeen, jos on tätä puuenergiaa, niin jotenkin se kävisi järkeen, että on tätä leikkausta ollut ilmassa. Et just se, että onko se hallitsematonta se puuelementin kasvu vai pidetäänkö se jotenkin kurissa. Tätä voi sitten jokainen itsekseen mietiskellä. Mihin se kiinalaisessa ajattelussa liitetään tämä puuelementti, niin totta kai se kasvu, kehitytään, meistä tulee jotain, siitä pienestä siemenestä tulee jotain oikeasti. Ihminen tarvitsee siihen opiskelua ja ravintoa ja vähän liikuntaakin, eli se on se kasvuenergia. Et ei niin kuin siinä mielessä tämä ei voi olla ihan mitenkään pysähtynyt vuosi, koska siellä on niin kuin koko ajan se siemen, joka haluaa kasvaa kasviksi. Eli puuelementtiin nyt voisi liittyä tämä just, että nyt mennään eikä meinata ja ei jakseta odottaa, että mä haluan kasvaa. Ja se voisi liittyä sitten, että nopeasti lähdetään etenemään, koska pieni kasvi, kun se saa kaikki ravinteet ja lämmön ja auringon, niin sehän veden, niin se nopeasti lähtee tulemaan sieltä. Ja sitten idän ilmansuunta, niin sehän liittyy perinteisiin, perheeseen, koska puu on perinteinen materiaali myös. Eli me saatetaan kaivata sellaista niin kuin vanhat hyvät ajat, vaikka aika ennen kännyköitä oli niin paljon helpompaa, mutta sitten samalla me ei kuitenkaan ole valmiita luopumaan mistään, koska me halutaan kasvaa eteenpäin. Niin ehkä se on semmoinen, mitä tässä ajassa on tosi paljon. Et
koko ajan puhutaan siitä, että vähemmän kännykkää, vähemmän teknologiaa, mutta ei siitä oikeasti kovinkaan moni pysty ole irrallaan. Sitten nopea tsekkaus kroppaan, eli fyysisesti, mitä tuli tarkoittaa. Niin puuelementti kropassa, niin ne on ne meidän jalat ja jalkaterät ja sitten sisäelimistä sappi ja maksa. Ja totta kai maksa liittyy myrkkyjen poistamiseen ja sitten jalat liittyy siihen, että me mennään eteenpäin. Ja tunnetasolla maksaan varastoituu kiukku ja viha ja kaikki turhautuminen, niin sellaiset asiat voi sitten olla tässä niin kuin energiassa tänä vuonna ja jatkumo edellisestä vuodesta, koska meillä on niin kuin sitä samaa puuta toisena vuotena peräkkäin. Sitten taas tulielementtiin, mitä siihen liittyy, niin se innostus ja sellainen, niin kuin, että asiat näyttää hyvältä, koska silmät ja näköelimet liittyy tuleen. Ja sitten kaikki verenkierto, sydän, lämpöenergia. Niin tällaiset elementtijutut on in tänä vuonna, tai ne tulevat näistä elementeistä niin kuin nyt läpi. Ja tässähän on kytkös tässä puuelementissä tuohon Jupiterin energiaan, eli sieltä tulee just se kasvuhakuisuus ja se semmoinen toiveikkuus ja opiskellaan uusia ideologioita ja semmoinen ylevien asioiden tavoittelu. Ja tosiaan, että nyt kun meillä on se yin-puu, niin nuori puu kasvaa nopeasti ja sitten taas viime vuosi oli se yang-puu, niin iso puu voi kaatua rytinällä. Ja sitten yhdistetään vihreäseen väriin, terveyteen. Sitten uusi päivä tulee idästä, eli sieltä puuelementin suunnalta. Ja jänis on idän eläin ja maaliskuu liittyy siihen, eli tämmöistä tuttua settiä tässä. Eli nyt jos lähdetään niin kuin pohdiskelemaan tätä, että mitä tämä yin-puun vuosi voisi meille tuoda, niin se yin-puu liittyy siihen luovuuteen ja taiteellisuuteen. Niin siellä nyt voisi ehkä olla, että taidekulttuuri ja luova ala ehkä vähän suivaantuu ensin, että heitä poljetaan ja leikataan ja sitten sieltä saattaisi nousta semmoista uutta energiaa tehdä asioita. Eli voisiko kulttuuriala saada enemmän arvostusta, en tiedä onnistuuko 1 vuoden aikana, mutta että siellä ehkä niin kuin tahtotila saattaa nousta. Sitten just se sisäisen kasvun vuosi, vähän niin kuin se erakkokortti, eli mikä itu sieltä kunkin ihmisen sisuksista nousee päivän valoon. Ja sitten ihan just tänään luin jostain lööpistä, että joku suomalainen poliitikko ennusti, että sota loppuu tänä vuonna. No en olisi kauhean yllättynyt, siis, koska yin-puu on kuitenkin huomattavasti joustavampaa ja sovittelevampaa energiaa kuin yang-puu. Yang-puuhan ei niin kuin anna periksi ennen kuin tulee puskutraktori tai kirves. Mutta yin-puu, jos se on vaikka paju, niin sitä voi taivuttaa ja tehdä siitä ihan mitä vaan ja se niin kuin suostuu taipumaan. Niin tästä voisi päätellä, että kompromisseja on ehkä edessä ja ehkä jopa ne rauhanneuvottelut tulee menestykselliseen tulokseen. Niin elementti antaa tähän niin kuin tukea siinä mielessä. Eli kun laitetaan yin-puu ja yin-tuli yhteen, niin tämä on tämmöinen orastava toiveikkuus. Mutta kyllähän me nyt tiedetään, että kollektiivisesti on tosi toivotonta tällä hetkellä, että se on se kolikon 2 puolta, toivo, epätoivo, että kumpi sieltä tulee esille. Mutta voi olla sellainen pieni suivaantumisen paikka, jotain kansannousuja jossain päin maailmaa nyt ainakin luulisi tulevan, koska me ei alemmas ei päästä ja sitten ylemmäs olisi tarkoitus lähteä. Eli ikään kuin yin-puu on sitä ruohoa, niin sieltä ruohonjuuritasolta lähdetään nousemaan ylöspäin. Ja tämän on pakko olla käännevuosi, koska tosiaan ensi vuonna on tulihevosen vuosi, niin se on semmoinen todellinen showtime, että nyt vedetään täysillä, niin jotain on pakko tapahtua tässä. Että mä oon optimistinen ton tulihevosen vuoden suhteen. Mutta siinäkin on just se kolikon kääntöpuoli. Tuleeko talouskasvua? Niin kiinalaisethan aina sanoo, että tulielementti on talouskasvua. Vai onko se sitten joku täysrähinä päällä? Mutta toisaalta tässä on rähisty jo niin kauan, että jospa lähtisi asiat vähän muuttumaan.
Ja nyt päästään käärmeeseen. Näköjään tässä menee vähän aikaa, kun pääsen puhumaan näistä asioista. Eli jos pohditaan käärmeen luonnetta, niin se on semmoinen erittäin tarkkaileva, pitää oman agendan salassa, hirveän älykäs, tekee strategioita, saattaa olla salaliittoteoreetikko. Ja sittenhän se on vaihtolämpöinen, luo nahkaansa uusiksi, toimii minimienergiaperiaatteella, niin tämähän on semmoista sisäänpäin kääntynyttä, että siellä jossain poterossa ja tarkkaillaan savuverhon takaa, että mitä tuolla ulkona tapahtuu. Eli hirveästi voi tapahtua pään sisällä asioita, mutta sitten ulospäin ei hirveästi ehkä tapahdu mitään. Ja sitten yhtäkkiä, että hei, tulee semmoinen täsmäisku. Ja mitä tämä voisi niinku kollektiivisesti tarkoittaa, niin tämä voisi olla just kaikki tämmöinen totuus, valhe, salaisuudet, paljastukset. Eli joko edelleen mennään sitä linjaa, että kansalta pimitetään tietoa, joka johtajilla jo on, tai sitten ne alkaa niinku vuotaa, että alkaa tulla uutispommeja niinku peräjälkeen. Ja nythän on Jenkeissä ollut tätä, että onko ne droneja, onko ne ufoja, onko ne alienejä, niin tämä teema nyt tulee aivan varmasti niinku kasvamaan todella paljon. Niin sinänsä aika mielenkiintoinen vuosi, että tätä kun tässä tarkkailee eteenpäin. Ja mä en nyt tosiaan hirveästi mene näihin eri eläinten kuulumisiin, koska mä oon kirjoittanut tämmöisen noin 46-sivuisen vuosikatsauksen kaikille eläimille 4 eri pilarille, ja se perustuu erikoistähtiin. Niin kaikillehan kuuluu sekä hyvää että huonoa, niin voitte käydä lukemassa sen ilmaiseksi astro.fi-sivustolta. Mä en tiedä, näettekö te noita tähtiä, mä otin tuohon tuollaisen ranking-kuvan, että mitä kullekin eläimelle vähän niin kuin kuuluisi. Nämähän on tietyllä tavalla täysin mielipidekysymyksiä, että saako joku eläin 3 tähteä vai 4 tähteä. Että mä en näihin ihan hirveästi sinänsä luottaisi. Että jos joku eläin saa 5 tähteä tai saa 1 tähden, niin ehkä siinä sitten kannattaa kiinnittää huomiota. Että esimerkiksi tuossa, että jänis saisi vain 1 tähden. Että Kristiina, mä oon todella pahoillani. Mutta kokonaisuus vaikuttaa. Sitten tässä on tämmöinen todella lyhyt tärppi, että jos joku on niin kuin odottanut, että mä haluan tietää, niin käärmeet ja siat, molemmille haasteita ja kiireitä. Eli se käärmeellä on niin kuin tiukka paikka, kun sen pitää olla joka paikka höylänä, sitä pyydetään kaikkialle. Ja sitten sika, koska se on se vastustaja, niin se joutuu nyt paniikissa sammuttelemaan tulipaloja. Että käärmeellä on ohjakset ja sitten sika joutuu vähän niin kuin reagoimaan siihen, mitä se käärme heittelee sen sian eteen. Mutta että muutos, molemmille muutoksen aalto. Ja pitää sitten itse aktiivisesti ohjata sitä, niinhän sitä sanotaan, että jos sä et ohjaa muutosta, niin sitten muutos ohjaa sinua. Sitten lohikäärme, joka viime vuonna oli tässä prässissä, niin sitä väsyttää, ei enää jaksaisi yhtään, mutta vielä pitää jaksaa. Että se tietyllä tavalla se oman eläimen vuosi, niin se vielä vaikuttaa. Että ei voi, niin kun, jos sä vedät 100, niin sä et voi niin kun täydestä vauhdista pistää käsijarrua päälle. Et se on ihan loogista, että sun pitää pikkuhiljaa jarrutella. Koiran olo, se oli vastustaja viime vuonna, niin sillä alkaa helpottaa huomattavasti, ei ehkä nyt ihan heti alkuvuodesta, mutta niin kuin hevosen vuotta kohti. Että se pääsee siitä, että se on ollut vastustusasemissa, niin se pääsee siitä nyt sitten eroon. Hevosilla näkyy aika kova vauhti jo nyt, eli hevosilla tulee kiihtymään ja sitten ensi vuonna vedetään niin kuin aivan täyttä laukkaa tai ravia. Sitten erityisesti rotat oli mun mielestä mainittu, että niillä menee tosi hyvin, niin heille onnittelut. Ja härille ja apinoille kans ihan kivaa. Sitten kukoille ja tiikereille oli povattu taloudellisia huippumahdollisuuksia ja sitten lammas ja sika oli jossain siellä keskikastissa. Ja sitten oli just se jänis, joka sai vain 1 tähden, niin hän joutuu nyt sitten vähän nielemään katkeraa kalkkia, että kuis nyt näin.
Ja sitten tiikereille koittaa kiittämätön kiusa ja apinoille myös, mutta toisaalta apinat on käärmeen salaisia ystäviä, että niillä on kahden liitto, niin ehkä apina pääsee tässä nyt paljon helpommalla. Eli jos sun omalla kiinalaisella kartalla olisi nyt vaikka tiikeri, käärme ja apina, niin sitten sulla olisi tämmöinen kuin kiittämätön kiusa. Ja näistä olen kertonut tässä kirjassani enemmän, jos joku haluaa tietää. Tiikerille voi sen takia olla vähän haasteellinen vuosi, että talous saattaa rullata, mutta sitten voi olla jotain sisäisiä ristiriitoja. Ja tosiaan mä löysin tuttavapiiristäni 2 todella mielenkiintoista esimerkkikarttaa. Toisella on 3 sikaa ja 1 hevonen tuolla kiinalaisen astrologian kartalla. Eli hänellä on 3-kertainen törmäysvuosi ja ensi vuonna oman eläimen vuosi tuossa päiväpilarissa. Ja sitten ihan yhtä mielenkiintoinen on tämmöinen henkilö, jolla on 3 käärmettä kartalla. Eli hänellä on 3-kertainen oman eläimen vuosi ja sitten 1 törmäys siihen sikaan siinä keskellä. Niin seuraan mielenkiinnolla sivusta, että mitä tällaiselle ihmiselle tapahtuu tänä vuonna. Siis jotain täytyy mennä aivan niin kuin mukkelis-makkelis. Ja voi olla tosi mielenkiintoisia asioita, mutta voi olla todella raskasta ja todella kiireistä. Et mä en kyllä ehkä itse haluaisi olla tuollaisissa pöksyissä. Et jotain sattuu, tapahtuu ja voi kolista. En tiedä, miten käy. Mutta tämä on niin mahtavaa, kun on näitä oikeita esimerkkejä ja sitten sä voit niinku katsoa, että miten niille käy. Ja tässä mulla on tämä toinen näistä niin tarkemmin otettu, eli tuolla ylärivillä on nyt toi, ja mä sanoin heti ensi alkuun, että tämä on niinku tämmöinen nettiäppi, Paatsi Plotter, mitä mä oon ruvennut käyttää sen takia, että tämä on visuaalisesti niin selkeä. Siis tämä ei aina ehkä laske ihan 1 yhteen oikein, että mä yleensä aina tarkistan sitten käsin tai jollain toisella ohjelmalla, mutta tämä on vaan niin visuaalisesti pätevä, että mä käytän. Ja sitten kun se on kännykässä, niin se on helppo. Niin tosiaan tämä toinen näistä mun tuttavista, itse asiassa tämä on asiakas, jolle mun pitää tehdä tulkinta. Mä en ole vielä tehnyt. Ja sen takia tässä ei ole syntymäaikaa, koska tämä on oikea ihminen. Niin hänellä on nyt tosiaan käärmeen vuonna, hänellä on 3-kertainen törmäys vuosipilariin, joka on se kaikista niin kuin merkittävin. Sitten kuukausipilariin tulee törmäys ja sitten vielä tuntipilariin tulee törmäys. Mutta ei siinä vielä kaikki. Hän on juuri siirtynyt puukäärmeen onnenpilariin, joka on tuolla alhaalla. Ja sieltä hänelle tulee 3-kertainen törmäys tuonne peruskartalle. Eli tässä näette 6-kertaisen törmäyksen. Ja mä en ole katsonut noita elementtejä vielä ollenkaan, että tuleeko sinne yläriville jotain törmäystä tai liittoa tai muuta. Ja sitten, että ensi vuonna hänellä on tuossa hevonen aktivoituu. Niin tämä on niin kuin hengästyttävä tapaus. Ja ei mikään ihme, että tämä ihminen otti muhun yhteyttä ja sanoi, että kun hänellä on jotenkin niinku uudet tuulet kokonaan ja että jotenkin nyt tuntuu, että ei enää sitä vanhaa. Ja mä että aivan, no katsotaan, että mitä sun kartalla tapahtuu. Mä en ole hänelle vielä tästä hirveästi kertonut, mutta joudun nämä uutiset hänelle toimittamaan. Niin joo, täytyy taas todeta, että niin kuin tutkija minussa hykertelee, kun pääsee tällaisten karttojen pariin, mutta ei se välttämättä sille itse ihmiselle ole niin kauhean kivaa. Sitten vähän mietiskelin tällaista, että mehän siirrytään nyt etelän eläinten aikaan. Meillä on ollut 3 vuotta kevättä. Meillä on ollut tiikerin vuosi, jäniksen vuosi, lohikäärmeen vuosi. Nyt me siirrytään kesäaikaan, meille tulee käärme, hevonen, lammas. Ja näähän on siis eteläinen ilmansuuntaliitto, mitä nämä eläimet keskenään tekee. Niin tästä voisi nyt jotenkin päätellä, että se tuliteema alkaa korostua. Ja mitä tulielementtiin liittyy? Sosiaalisuus, julkisuus, kaikki tämmöinen somettaminen, näyttävyys, talous, onni. Eli tämähän niin kuin kuulostaa nousukaudelta.
mutta sitten se tulielementin kääntöpuoli, että polttaako se vai lämmittääkö se. Niin me ollaan nyt kaikki koeeläimiä tässä, että kun me on just siirtymässä tuohon käärmeeseen ja sitten se on 3 vuotta putkeen, niin me saadaan tästä nyt tosi hyvä semmoinen, niin kuin, että voidaan itse tutkia, miltä tämä niin kuin omassa elämässä tuntuu. Ja sitten tähän on pakko ihan sanoa, että riippuu siitä, että onko tulielementti sulle hyvä. Mulle tulielementti on tosi hyvä, se on oikeastaan paras auttava elementti, niin mulle on ehkä tulossa 3 hyvää vuotta. Mutta jos jollekulle tulielementti olisi haitallinen, niin hänelle ei ole ehkä ihan niin kivaa. Eli aina pitää miettiä se, että mitä se edustaa, se elementti omalle kartalle. Ja sitten tosiaan, mä luulen, että vuosi sitten mä olin luennoimassa tästä ysiaikakaudesta, että mitä se niin kuin tekee, niin nyt vaan semmoinen pieni muistutelma tästä, että sehän on jo tosi voimakkaasti niin kuin näyttänyt kasvonsa, eli just tämä, että kaikki pitää tapahtua heti, eikä nyt, eikä eilen, vaan niin kuin 5 minuutin päästä. Ja just tämä niin kuin sometus on räjähtänyt ja tekoälyn käyttö ja sitten ihmiset on aivan ADHD, kaikki saa ADHD-diagnooseja koko ajan. Ja sitten se, että jos sä et ole somessa tai jos sulla ei jonkinnäköistä somepresenssiä, niin sä oot aivan nobody. Niin se vaan korostuu koko ajan, kun tulee enemmän ja enemmän kaikkia alustoja, missä sun pitää olla ja näkyä. Tämä on niinku ajan trendi. Sitten estetiikka, koska tulielementti liittyy silmiin ja näkökykyyn, niin kaiken täytyy näyttää todella hyvältä. Ja sen takia meillä on niitä kaikkia Instagram-filttereitä. Eihän kukaan kehtaa niinku oikeata naamaa näyttää, vaan pitää niinku silotella. Ja sitten se, että ei mikään niinku staattinen kuva, vaan liikkuva kuva. Kaikki kelat, tarinat, leffat, videot, niin koko ajan pitää olla niinku sellaista. Että haipakkaa pitää. Eli se numero 9, se liitetään kaikkiin huippukokemuksiin ja siihen, että me on niinku 1:stä lähdetty tai ehkä 0:sta lähdetty ja sitten vuosi vuodelta tultu ylöspäin. Ja nyt me ollaan siellä niinku ihan huipulla. Sitten seuraava aikakausi on taas 1, jolloin kaikki alkaa alusta. Niin tähän liittyy just se sellainen, että me tavoitellaan niitä huippukokemuksia ja myös henkisesti tavoitellaan. Eli kaikki nämä, että astrologia tulee uudestaan, tarotit on tosi in, ja kaikki itsensä terapoiminen, kaikki terapia-appit tai vaikka tällaiset, niin kaikki itsensä kehittäminen siihen niin kuin parhaaseen mahdolliseen versioon. Ja sitten, että mikä on kaikista suurin uhka, niin se ei ehkä ole se, että sulle tulee niin kuin tämmöinen appi burnout, vaan se, että nämä sääolosuhteet, niin tulielementti, niin totta kai se on kuumaa ja se on kuivaa ja ei ole vettä. Ja meillä on erittäin hyvä niin kuin esimerkki tästä, nämä Kalifornian maastopalot, niin Hollywood kärähti. Eli se, mitä tuli edustaa, julkisuus, maine, menestys, näyttävyys, raha, ja sitten pistetään siihen tuli, niin puff, siellä palaa. Niin tämä on tällaista hauskaa astrologiaa siinä mielessä, että kun se niin kuin mätsää. Tässä on tietty logiikka. Nyt päästään tähän mainokseen, eli mä nostan tämän nyt vaikka pystyyn. Eli mä en tiedä, että tietääkö ihmiset tästä kirjasta niin kuin tämän syntytarinan, eli vuosi sitten mulla ei ollut aavistustakaan, että mä kirjoitan tämän kirjan. Ja 14. päivä helmikuuta, jolloin mun synttärit, mulle soitetaan Read Me-kustantamosta, että Virpi, kirjoittaisitko meille kirjan kiinalaista astrologiasta ja feng shuista. Ja mun ensimmäinen ajatus oli, että voi helvetti miten paljon töitä. Ja silleen sanoin, että minä olen niin mitätön tekijä, että oletteko varma, että haluatte minulta tämän kirjan. Ja sitten että kyllä me halutaan. Ja sitten sovittiin tapaaminen siihen parin viikon päähän. Ja sitten mä olin, että okei, että nyt varmaan keskustellaan tästä asiasta. Niin ei siinä mitään keskusteltu, kun mun piti laittaa nimi paperiin.
Mutta mä olin katsonut astrologisesti sekä länsimaisesti että kiinalaisesti, että oli todella hyvä hetki allekirjoittaa. Siis se osuu niin hyviin kohtiin ja kaikki planeetat oli paikoilla, niin uskalsin allekirjoittaa sopimuksen. Ja sittenhän mulle sanottiin, että sulla on kaikki maailman aika, että niin paljon kuin sä tarvit aikaa. Niin. Ja sitten se oli 5 vuotta. Ja mä olin niin kuin, että ai jaa, 5 vuotta. Ja sitten siinä oli vielä se, että mulla oli ensimmäistä 2 kuukautta, että mä en kerinyt aloittaa. Eli mä aloitin vapun jälkeen tekemään tätä kirjaa. Ja sitten mä tein sitä ehkä 2 viikkoa silleen apinan raivoilla ja sitten mä olin seuraavat 2 kuukautta sairaslomalla. Ja oli vähän sille, että että valmistuuko se kirja nyt vai eikö se valmistu. Ja jonkinnäköinen ihme siinä tapahtui, että silloin kun oli Halloween, lokakuun viimeinen päivä, niin mä luovutin käsikirjoituksen ja sitten se pistettiin painoon ja se on nyt tossa. Tämä oli nopeata toimintaa ja mun mielestä tämä oli lohikäärmeen oman eläimen vuosi. Eli tähän mä perustan sen, miksi mä käytän kuukalenteria vuosieläimen määrittämisessä, koska mulla niin kuin vaan mätsää se lohikäärme tähän mun omaan karttaan. Koska mä oon niin kuin ihan syntynyt siinä rajoilla. Että toiset sanoo, että mä oon tulikäärme, toiset sanoo, että mä oon tulilohikäärme. Mutta jos mä olisin tulikäärme, niin tämä puhelu olisi tullut vasta nyt. Siihen mä perustan sen. Mutta tämä nyt oli tämmöinen sivujuonne. Mutta mitä kaikkea tässä kirjassa on, niin ei sitä nyt oikein voinut kirjoittaa ilman perusasioita. Että 5 elementtiä on käsitelty perusteellisesti, miten ne kiertää, miten ne reagoi toisiinsa. Sitten totta kai itse elementti tai päivänmestari. Sitten 10 vuoden onnenpilarit, niistä on tarinaa. Ja siis mä en opeta tässä kirjassa kartan tekemistä, koska mun mielestä se ei ole mun juttu tai muut tekee sen paremmin. Tämä on tulkintaan keskittyvä kirja. Puhutaan kartan piilorungoista, sitten totta kai perheenjäsenet, ikäsyklit, erikoistähdet. Mä oon erittäin vakuuttunut erikoistähtien toimivuudesta, niin niitä on tässä jonkin verran. Ei tietenkään kaikkia, kun niitä on 10 ellei 100. Tyhjät pilarit, näistä ei mun käsittääkseni ole suomeksi kirjoitettu missään kiinalaisen astrologian kirjassa. Ja kiitos Päiville, koska hän on mua tässä niin kuin jeesannut tai siis opettanut mua tässä asiassa. Persikankukkaeläimet, niistä kirjoitan erittäin humoristisen sävyyn ja itse aina naureskelin, kun mä kirjoittelin. Ja esimerkiksi se lause, missä mainitaan hjallis, niin se naurattaa mua aina. Sitten auttavat ja vältettävät elementit, niin siellä on, että miten sä saisit selville, että mitkä ne sun omalla kartalla on. Karttatyypit, siitä puhutaan jonkin verran, mutta jos nyt oikeasti haluaisi tietää siitä lisää, niin sitten se Anja Banksin kirja niin kuin syventää sitä. 5 elämänaluetta, mun mielestä siitäkään ei ole suomeksi ihan hirveästi kirjoiteltu, niin se on aika niin kuin hyvä juttu tässä, tai mikä mua itteeni motivoi kirjoittaa tämän kirjan. Ja sitten tietysti elementtien kautta värit ja terveyttä ja että mikä ammatti sopisi kellekin sen niin kuin itse elementin tai auttavan elementin kautta. Ja sitten tietysti kiinnostaa tällaiset rakkausasiat, niin että mikä on kenenkin oma puolisoelementti, niin tässä kerrotaan eri kaavioiden kautta, että miten sä niin kuin löydät sen sieltä. Ja sitten tässä on vähän tällaisia niin kuin kuvia tästä, että minkälaista, että mä oon tekoälyllä tehnyt nuo kuvat, koska multahan siis pyydettiin tekstin lisäksi kaikki kaaviot ja kuvat ja kaikki valmiit materiaalit. Ja sitten mä en todellakaan rupea piirtämään, niin tekoäly. Ja mun mielestä aika hauskoja kuvia saatiin aikaiseksi. Vähän voi silmät harittaa joissakin kuvissa tai voi olla 6 sormea, mutta se nyt kuuluu asiaan. Ja tosiaan, että käydään läpi kaikki mahdolliset liitot, törmäykset, mitä sinne kartalle voi tulla.
eri eläinten kesken. Ja sitten tosiaan, että milloin kartta on ajankohtainen, milloin se ei ole, tai se itse elementti. Sitten tosiaan, että näitä eri liittoja, ilmansuuntaliitot, 3 liitot, 2 liitot, niin näitä on tässä käsitelty. Ja tosiaan itse olen tehnyt näitä kaavioita tänne, niin sekin on tässä näkyvillä. Ja sitten Donald Trump, kun ei siitä pääse mihinkään, että hän on koko ajan niin kuin esillä, niin hänen karttaa on tässä niin kuin analysoitu sekä niin kuin peruskarttaa, että sitten, että mikä hänellä on onnenpilareissa ja sitten vaaliajankohdan kautta ja sitten se Kamala Harrisin vastustuskuvio, niin se oli vaan niin ajankohtainen aihe, että oli pakko ottaa siihen. Ja sitten tosiaan nämä eri kaaviot, että jos sä oot vaikka puupäivän mestari, niin mitä tuli sun kartalla tarkoittaa? No se tarkoittaa ilmaisua. Tai että nämä kaikki niin kuin on täällä laiteltu tälleen visuaalisesti ja selkeästi. Ja sitten nämä erikoistekniikat, jotka mua niin kuin itteni sytyttää eniten, ne kiusat ja itsekiusat ja tällaiset vahingot sun muut. Niin tämä oli ehkä mielenkiintoisin niin kuin osio tätä kirjaa mun omasta mielestä. Et opin totta kai hirveän paljon, kun mä niin kuin pyöritin nämä kaikki moneen kertaan täältä korvien välistä. Ja sitten joku osaisi varmaan sanoa, että toi mieshän näyttää ihan japanilaiselta, mutta sovitaan, että se on kiinalainen. Eli tässä oli niin kuin tämä setti. Kysyin tekoälyltä, että kiinalaiseen uuteen vuoteen annatko mulle jotain kuvaa, niin se antoi tollasen. Aika paljon noita lyhtyjä tuolla, että en tiedä onko oikeasti ton näköistä siellä. Joo, olisi ihana päästä sinne vähän fiilistelemään joskus. Ja sitten tuossa on se kauhean pelottava käärme. Et kun yrität käärmeestä saada tekoälyltä niinku sellaista kilttiä kuvaa, niin ei ole helppoa. Ne on kaikki kauhean pelottavia. Mutta mä luulen, että tämä oli nyt tässä.